Mä pidän tässä ensin semmoisen yleisesityksen näistä kansallisen rokotusohjelman hepatiitti B-kohderyhmistä ja sitten Teija kertoo enemmän näistä pikkulasten rokotuksista. Mä kertaan nyt nämä vanhat ryhmät oikeastaan sen takia, että täällä vanhoissa ryhmissä meillä on hyvin tärkeitä ryhmiä. Eli ruiskuhuumeiden käyttäjät ja heidän läheisensä, vastasyntyneet lapset, muut perheenjäsenet, seksikumppanit, asuinkumppanit. Ja sitten tämmöinen hyvin pieni ryhmä, kun säännöllistä hoitoa saavat verenvuototautia sairastavat. Nämä on tässä ryhmitelty nyt yhteen siksi, että näillä ryhmillä on oikeus saada myös hepatiitti A-rokote, eli voi antaa yhdistelmärokotteen, jossa on A ja B. Ja mä olen tummentanut nuo ruiskuhuumeiden käyttäjät ja heidän läheiset, koska he on meidän hyvin tärkeä ryhmä. Ja ryhmä, jossa me on varmasti Suomessa saatu aika hyviä tuloksia, että ruiskuhuumeiden kautta hepatiitti B:tä leviää Suomessa kohtalaisen vähän. No sitten erittäin tärkeä ryhmä on sellaiset, joiden läheinen on joko akuutisti hepatiitti B-infektoitunut tai on krooninen tauti. Eli tämmöisten hepatiitti B-positiivisten läheiset. Vastasyntyneet lapset, erittäin tärkeitä, seksikumppanit ja muutenkin samassa taloudessa asuvat on kaikki oikeutettuja saamaan rokotteen. No sitten seksityöntekijät ja työharjoittelussa tartuntavaaraan joutuvat opiskelijat sekä henkilöt, joilla on pistotapaturma tai muu verialtistumisen vuoksi vaara saada hepatiitti B-tartunta ja jotka ovat altistunut muualla kuin työtehtävissä. Tällä viimeisellä ryhmällähän on haettu esimerkiksi tällaisia, jotka on satuttaneet itseensä jossakin, vaikka jonkun huumeruiskun neulan tai jotakin tällaista. Tämä on hyvin pieni ryhmä myös, tai antaneet ensiapua auto-onnettomuuspaikalla jollekin ja sitten tarvitaan näitä rokotuksia, niin nämä on myös, nämä rokotukset on tulleet kansallisesta rokotusohjelmasta. Työharjoittelussa tartuntavaaraan joutuvat opiskelijathan on tämä edellinen lisätty ryhmä, ja siinä erityisesti kannattaa tosiaan muistaa, että sitä tartuntariskiä täytyisi olla siellä harjoittelussa opiskeluaikana. Että tässä ei ajatella, että nyt tästä opiskelijasta tulee jonain vuonna sitten sellainen ja semmoinen ammattihenkilö, ja hän siksi tarvitsee sen. Se ei ole se rokotusperuste, vaan se, että harjoittelussa opiskeluaikana ei saisi hepatiitti B:tä, mutta nämä on aika tarkkaan ryhmitelty meidän tuo sivuillakin, verkkosivuilla siis, ja sieltä voi käydä niitä katsomassa. Ja uudet ryhmät tosiaan nyt marraskuusta lähtien on vastasyntyneet lapset, kun ainakin toinen vanhemmista on lähtöisin sellaisesta maasta, jossa kroonisesti infektoituneita on ainakin 5%. Ja sitten vastasyntyneet lapset, joiden äidillä on hepatiitti C-infektio. Hepatiitti B-infektiohan meillä jo on ollutkin, mutta jos nyt äidillä on hepatiitti C-infektio, niin silloinkin lapsi voi saada siis hepatiitti B-rokotteen. Sitten alle 5-vuotiaat päiväkotilapset, kun ryhmässä tiedetään olevan hepatiitti B-positiivinen lapsi, ja miehet, joilla on seksiä miesten kanssa. Ja nyt tässä puhun enemmän näistä kahdesta jälkimmäisestä, ja toisessa luennossa on sitten nuo vastasyntyneet. Vielä yksi yleinen kysymys on aina nämä, mitataanko vasta-aineet rokotuksen jälkeen. Rokotteen valmisteitahan on käytössä kaksikin, ja molemmat tuottavat hyvin. Rokotetutkimuksessa ovat tuottaneet vasta-aineita noin 95%. Mutta rokotetutkimuksiin aina valitaan ihmisiä, jotka on terveitä ja kohtalaisen nuoria ja hyväkuntoisia. Eli sitten väestötasolla ne ei toimi ihan näin hyvin. Eli siellä on pieni osuus, joka jää ilman suojaa. Ja se on just tyypillistä muun muassa hepatiitti B-rokotteelle. Puutiesaivakuumerokotteessa on tämmöinen samanlainen tilanne, mutta se on paljon pienempi osuus, joka jää ilman suojaa. Mutta hepatiitti B sanotaan, että se voi olla 10%. Ja silloin, kun se altistus on jatkuvaa, esimerkiksi on tämmöisen hepatiitti B-positiivisen seksikumppani, tai syntyy perheeseen, jossa on hepatiitti B-positiivisia, niin silloin näitä vasteita pitäisi tarkistaa. Jos otetaan hepatiitti B-rokotte vaikka matkailua varten tai just opiskelua varten sitä työharjoitteluriskiä vähentämään, niin silloin näitä tarkastuksia ei tarvitse tehdä. Ne voi tehdä, jos on rahoittaja sille, mutta yleisesti sieltä löytyy hyvin vähän näitä, jotka ei vastaa rokotukseen. Työterveyshuollossa myös suositellaan testaamista aina, kun se vain on mahdollista, jos altistus on pitkäaikaista ja merkittävää. Esimerkiksi niin kuin vankilan terveydenhoitaja, niin hänellä on selvästi hepatiitti B-positiivisia potilaita siellä vankilassa. Ja muissakin tapauksissa voidaan päättää, jos ajatellaan, että suojan muodostuminen on vajaata tai henkilön riski altistua on merkittävä ja jatkuva. Ja
sellaisia tekijöitä, joista tiedetään, että ne hiukan haittaa sitä hepatiitti B-rokotteen kykyä tuottaa suojaa, on korkea ikä, miessukupuoli, lihavuus, tupakointi. Sitten antoreitti tarkoittaa sitä, että se laitetaan tuohon ihonalaisen rasvat, se menee niin kuin vahingossa siihen. Ja sitten on tiettyjä kroonisia sairauksia, esimerkiksi keliakkia ja erilaiset immunisuppressiot joko taudin tai hoidon vuoksi. Ja sitten tiedetään, että tässä on perimällä myös merkitystä. Mutta että nuori naisopiskelija sairaanhoitokoulussa, niin hän ei todennäköisesti ole tällainen, joka ei vastaa. Ja tästä mittaamisesta, että tässä nyt lukee, että 6-8 viikkoa sen jälkeen, kun viimeinen rokote on annettu, niin mitattaisiin tämä HPS-AB, eli se vasta-aine, eli se antibody. Se ei ole niin hirveän tarkkaa. Yhdysvalloissa näkyy suositeltavan 1-2 kuukautta, mutta joka tapauksessa viimeisen rokoteannoksen jälkeen noin 1-2 kuukautta, 6-8 viikkoa, joku tämmöinen aika. Ja sitten se suoja on riittävä, jos niitä vasta-aineita on 10 kansainvälistä yksikköä litrassa, tai kuten monesti Suomessa sanotaan, 10 millikansainvälistä yksikköä millilitrassa. No, tietysti sama asia, mutta joka tapauksessa tuo 10 kannattaa muistaa. Jos ei ole niin paljon, niin sitten pitäisi antaa uudet rokotteet. Ja tuossa nyt on ehdotettu, että 2-4-6 kuukautta voisi antaa, mutta siis uusi 3 sarja, jonka jälkeen testataan uudestaan. Ja jos riittävää suojaa ei vieläkään ole syntynyt, niin on kyllä tutkimuksia, joissa on annettu esimerkiksi vielä 3 rokotetta, eli yhteensä 9, ja joku siellä vieläkin on sitten saanut vasta-aineita, mutta pääsääntöisesti tässä ehkä täytyy ajatella, että sitten täytyy esimerkiksi mennä semmoiseen työtehtävään, jossa ei ole niin suurta riskiä saada sitä hepatiitti B-tartuntaa. Mutta tietenkin tämä tulee ongelmaksi, jos se on tosiaan se oma kumppani, on se hepatiitti B-positiivinen, niin silloin mikään ei oikeastaan estä antamasta vielä 3 rokotetta lisääkin tämän 3 ensimmäisen ekstrasarjan jälkeen. No, rokotuksella on paljon hyötyä, se estää tartuntoja ja tärkein on, että se estää kroonista infektiota. Ja vastasyntyneiden ja pienten lasten rokottaminen on kaikkein tärkeintä, koska heillä on kaikista suuri riski saada kroonistunut hepatiitti B ja täten vielä maksakirroosi ja maksasyöpä lopuksi. Ja lähipiirin rokotuksiin parannetaan myös tavallaista arkea, lievennetään tarttumisen pelkoa kotona. Ja estetään myös tarttumista edelleen ja edelleen, eli tuotetaan jonkin verran myös lammaimmuniteettia siihen lähelle, ja sitten tietenkin estetään siihen tarttuvan tautiin liittyvää stigmaa. Se, että on tartuttanut jonkun ihmisen, niin siinä on aina semmoista suurta harmia. Niin kuin itse kokee sitä harmia. Sitten meillä istui nyt tällainen työryhmä ihan hiljattain, ja mä vielä muistutan tässä, että nyt me lisäsimme siis nämä 4 ryhmää, joista tänään puhutaan, mutta ei tämä asia täysin ole vielä kaikiltakaan lapsilta suljettu. Eli nyt jatketaan näillä uusilla ryhmillä, näillä täydennyksillä, mutta jos me saadaan tämä 6-rokote tarpeeksi halvalla, niin silloin voidaan ottaa se vielä käyttöön sekin, mutta tällä hetkellä se ei ole ihan välittömässä lähitulevaisuudessa. Mutta ei sitä mitenkään kuopattua. Rokote on hyvä, mutta se tautitaakka Suomessa on niin pieni, että hirveästi siitä ei voida maksaa. Muuten on paljon parempia keinoja käyttää se raha terveydenhuollossa tai muualla, se veroraha, mikä näihin käytetään. Ja samalla tämä työryhmä muistutti tästä raskauden aikaisesta infektioseulonnosta, tartuttava äidin vauvan rokottamisesta ja jotenkin äidin ohjaamista arvioon, mutta siitä tulee kohta tosiaan lisää. Mutta se oli tämmöinen tehostamiskohde ja siksi meillä on siitä ihan tämmöinen infektiotautien asiantuntija tänään puhumassa. No sitten yksi näistä ryhmistä oli tosiaan päiväkotiryhmä, jossa on alle 5-vuotiaita lapsia, jos siellä on tiedetty kantaja. Päiväkoti-ikäisille lapsille tarjotaan tätä rokotetta vain hyvin harvoin, ja riski saada hepatiitti B-tartunta päivähoidossa on erittäin pieni. Tässä tulee nyt hiukan ilmi sitten tätä suuruusluokkaa kohta. Mahdollinen tartuntariski on olemassa silloin, kun lasten joukossa on hepatiitti B-positiivinen, eli infektiota sairastava tai virusta kantava lapsi. Nykyään tuota kantaa-sanaa ei niin paljon käytetä, vaan sanotaan, että on kroonisesti tai akuutisti infektoitunut, se nyt on multa livahtanut tuohon. Mutta joka tapauksessa silloin, kun siellä on hepatiitti B-positiivinen lapsi. Siinä on vielä paljon eroa sitten, että onko se tauti akuutti tauti. Ja sitten vielä senkin jälkeen siinä on eroteltavissa eri muotoja, että kuinka tartuttava se lapsi on.
Mutta joka tapauksessa tässä käsitellään nyt kaikkia lapsia, olisi akuutti tai krooninen hepatiitti B, käsitellään samalla tavalla. Ja teoreettinen tartuntariski on niillä lapsilla, jotka laittaa esimerkiksi leluja suuhun. Ja sitten tässä nyt on laitettu, että nahistelevat paljon muiden lasten kanssa, mutta yleisesti yleinen tai se reitti, mikä nyt päiväkodissa voisi olla todennäköinen tai mahdollinen, niin olisi tämmöiset puremavammat. Niitä näissä yleensä on, mutta harvoin ne pikkulasten puremat menee ihon läpi. Eli se on hyvin harvinaista kaiken kaikkiaan. Jos lapsella on hepatiitti B-tartunta, häntä voidaan hoitaa viruslääkkeen, jolloin myös hänen tartuttavuutensa vähenee. Että tämmöinenkin mahdollisuus sitten vielä on. Alle 5-vuotiaan lapsen hepatiitti B on yleensä tai suurella osalla oireeton. Ja tartuntoja päivähoidossa ei ole maassamme todettu. Ja kävin hyvin tarkkaan läpi kirjallisuutta viime aikoina, ja sieltä löytyi tällaisia muutamia juttuja. Niissä on yksittäisiä tapauksia. Ja näissä kahdessa ensimmäisessä, nämä on siis 80-luvulta, nämä kolme ensimmäistä, niin ne oli yksittäisiä lapsia, joissa taustalla oli puremavamma. Että oli tämmöinen lapsi, joka käyttäytyi hyvin aggressiivisesti ja puri toista lasta, ja puri useita lapsia, ja sitten onnistui, hän oli itse siis hepatiitti B-positiivinen, hän onnistui sillä tavalla sitten kerran tartuttamaan sen hepatiitti B:n. Sitten toinen mahdollisuus on ollut täällä, niin on ollut oikein isot märkäropialueet, jotka on ollut semmoisia kosteita, niin niistä on ajateltu, että se on tarttunut. Mutta se, että sanotaan, että hepatiitti B:tä on limakalvolla ja syljessä, mutta sellaista, että ihan puhtaasta syljestä, missä ei olisi ollut verta joukossa, että siitä olisi tarttunut, niin semmoista on hyvin, hyvin harvoin dokumentoitu. Et yleensä se vaatii myös, että esimerkiksi tällä lapsella, jolla oli paljon sitä märkärupea, niin todennäköisesti oli täällä muun muassa nenässä sitä märkärupea myös. Että tavallaan, että siinä täytyy olla jonkin verran verta siinä syljessä, jotta se pystyy tartuttamaan. Näin ajatellaan. Ja terveen ihon läpi virus ei voi tarttua. Sitten tässä on ongelmana myös se, että infektio voi aiheuttaa lapsen syrjimistä, jos se tiedetään, että lapsella on hepatiitti B. Ja senkin takia nämä rokotukset on tärkeitä. Ja ilmaisrokotuksiin ovat oikeutettuja muut saman päivähoitoryhmän jäsenet. Ja tähän mennessähän näitä on toteutettu. Jos on ollut tämmöinen hepatiitti B-positiivinen lapsi, joka on esimerkiksi purru muita lapsia, niin herkästi on rokotettu kunnan kustannuksella. Että oikeastaan pääasiallinen merkitys tässä, että tämä on nyt kansallisessa ohjelmassa, on vain, että se maksaja vaihtuu. Nyt mä voin vielä palata noihin muutamiin artikkeleihin, mitkä mä tuossa löysin. Niin siellä tämä viimeinen vuodelta 2001 on ruotsalainen artikkeli, ja siinä on tartuntatapana tällainen vähän muita lapsia, pikkusen isompi tyttö, joka hoitelee heitä ja tarjoaa hyvin herkästi omaa tutiaa, joka hänen kaulassa roikkuu aina näille muille lapsille. Eli tämä tutin merkitys, että sen takia tämä ikäraja, että tutin merkitys siinä esimerkiksi tartuntareitissä tai hammasharja, niin tällaisia on, tämmöinen riski voi olla olemassa. Eli että sen jälkeen, kun näitä ei käytetä, monissa päiväkodissa ei käytetä enää hammasharjoja ja myöskään tuteja, vaan hyvin pienet lapset käyttää, niin tämä tartuntariski kyllä menee todella hyvin pieneksi. Ja sitten toinen tässä ruotsalaisessa artikkelissa oli kuvattu tämmöinen, jossa pikkulapsi piti kieltään, satutti kielensä pahasti, kun piti sitä ulkona semmoisessa rautaisessa esineessä, ja siitä tuli todella paljon verta, ja silloin siinä tilanteessa se oli tarttunut sitten toiseen lapseen. Eli ne on hyvin erikoisia tilanteita ja hyvin harvinaisia. Et minkäänlaiseen panikkiin, että täällä nyt päiväkodissa hepatiitti B leviäisi, niin sellaiseen ei näiden perusteella voi mennä. Oli myös paljon artikkeleita, joissa oli haettu päiväkotitartuntoja, mutta ei ollut löydetty. Oli screenattu päiväkoteja, mutta ei ollut löydetty tartuntoja. Tartuntatautirekisteriin Suomessa ilmoitetaan keskimäärin 5 alle 5-vuotiaan lapsen hepatiitti B-infektiota vuosittain, mutta ne ei tarkoita, että ne olisi tapahtunut Suomessa, vaan ne on esimerkiksi maahanmuuttajilla löydettyjä, jotka sitten on Suomessa löytyneet. Eli ne on melkein kaikki kroonisia infektioita. Ja vain osa näistä yleensä ulkomaalaisista lapsista on päivähoidossa. Suomalaissyntyisillä lapsilla hepatiitti B on todella harvinainen, ja äitiysseulassa löydetään hepatiitti B-positiiviset äidit, ja lapset voidaan suojata. Ja adoptiolapsilta testataan hepatiitti B-tulotarkastuksessa. Ja pakolaista turvapaikanhakijat testataan tartuntojen löytämiseksi, jos he tulevat maista, joissa vähintään 2% väestöstä on tartunta. Eli summa summarum, pienempi lapsi on herkemmin tartuttava, mutta pienempi lapsi on suurella todennäköisellä syntynyt Suomessa, ja on senkin takia jo silloin syntymäaikaan sitä
tartuntaa on yritetty tai sieltä on estetty. Eli ei suositella minkäänlaisia testejä esimerkiksi ihonvärin perusteella tai vanhempien kotimaan perusteella. Toisaalta täytyy ajatella, että suomalaisiin päiväkoteihin pääsemiseksi ei vaadita keltään minkäänlaisia infektiotodistuksia, että kaikki veritahrat on käsiteltävä niin kuin niissä voisi olla hepatiitti B tai HIV tai hepatiitti C, eli veren välityksellä tarttuvia tauteja. Ja rokotuksia järjestettäessä on huomioitava, että jos päiväkotiin nyt tulee uusi lapsi, niin sillä sekunnilla ei tarvitse ruveta niitä muita rokottamaan, jos saadaan tietoa, että jollain on hepatiitti B, vaan niitä aikoja pitäisi yrittää sopia, että esimerkiksi aina syyskuussa katsotaan tai ja tammikuussa katsotaan, että onko siellä hepatiitti B positiivisia, tiedetäänkö, koska muutenhan kaikki sitten saa selville, kuka se lapsi on, jolla se hepatiitti B on. Eli tavallaan sen lapsen hepatiitti B-positiivisuus on salassa pidettävä terveystieto, eikä se kuulu levitä päiväkodin lapsille tai lasten vanhemmille. Ja myös nämä rokotustiedot on terveystietoja. Ja rokotteen ottaminen päiväkodeissa on siis vapaaehtoista ja vain alle 5-vuotiaille saman hoitoryhmän lapsille sitä tässä tarjotaan. Ja ei ole tarkoitus rokottaa koko päiväkotia. Perhepäivähoidossa rokotetta voidaan kuitenkin tarjota koko ryhmälle, ettei tarvitse ajatella, että sieltä jätetään yksi rokottamatta, koska hän on 5-vuotias tai yli. Ja rokotukset järjestetään tiettynä etukäteen määrättynä aikoina, esimerkiksi syyskuussa ja tammikuussa, just että vältetään tämän lapsen tunnistamista. Se tulikin tuossa. Ja tämä oli tästä päiväkoti. Nyt jos teillä on tästä kysymyksiä, niin tosiaan niitä voi laittaa nyt tulemaan tai myöhemminkin. Mutta tällä ei tosiaan ole tarkoitus aloittaa mitään suurta päiväkotien rokotusrumpaa tällä riskiryhmällä, uudella riskiryhmällä. No sitten miehet, joilla on seksiä miesten kanssa. Tämä ryhmä tuli oikeastaan, on noussut esiin aika ajoin sen takia, että tämä on lähestulkoon kaikissa muissa maissa, joissa on kohdennettu rokotusohjelma, eli missä kaikkia lapsia ei rokoteta, niin tämä miehet, joilla on seksiä miesten kanssa, niin on siellä kohderyhmänä. Ja me oltiin ihan viimeinen maa. Ja etenkin Iso-Britanniassa ja Hollannissa miesten välistä seksiä harjoittavien määrästä ja kontaktirakenteesta sekä rokotusten tehostamista on oltu kiinnostuneita. Että on paljon julkaisuja, joissa on mallinnettu sitä, millä tavalla se hepatiitti B voisi liikkua. Ei pelkästään niin, että se olisi ne, joilla on miesten välistä seksiä, vaan yleisesti tietenkin sellaisten ihmisten kanssa, joilla on paljon partnereita. Niin tällaisia on mallinnettu. Niitä on hyvin paljon julkaisuja. Mutta joka tapauksessa meillä Suomessa ei juuri kerry tietoa siitä, onko hepatiitti B saatu miesten välisessä seksissä. Tartuntatautirekisteriin hepatiitti B on lääkäri ilmoitettava, eli sinne pitäisi tulla ilmoitukset, ja siinä kyllä kysytään, että jos sen on saanut seksistä, niin onko se miesten välisestä tai heteroseksistä, mutta se kohta on erittäin huonosti täytetty. Ja me on siitä vähän puhuttukin, että se osatekijä varmaan siinä on, että ajatellaan, että henkilön seksuaalista identiteettiä ei tule rekisteröidä. Eli ei, lääkärit vaikka ehkä tietäisikin, niin ne ei halua sitä ehkä siihen kirjoittaa. Mutta tämä kuvaa sen, että me ei pystytä nyt sanomaan, että kuinka suuri riski Suomessa on. Mutta mä näytän tässä kaksi ihan uutta kuvaa. Nämä julkaistaan, itse asiassa tämä juttu tulee julki ilmeisesti tämän vuoden lopulla nyt kuitenkin, eikä siis ole 2017. Tässä on keskimääräinen vuosittainen kroonisten hepatiitti B-infektioilmoitusten määrä tartuntatautirekisterissä, ikä- ja sukupuoli jaoteltuna Suomessa syntyneillä. Ja tuo katkoviiva tuolla päällä on miehet ja punainen on naiset. Eli naisiahan testataan, kun he saavat lapsia. 98% suomalaisista synnyttäjistä tai koko Suomessa synnyttävistä, ei pelkästään suomalaisperäisistä, niin kuin tässä kaaviossa on, menee testiin siinä äitiysseulan kohdalla. Eli miehiä vaikka järjestelmällisesti testata, niin silti löytyy kroonisia hepatiitti B-infektioita enemmän kuin naisilla. Ja tämä kertoo siitä, että miehillä varmasti on kroonista hepatiitti B:tä enemmän kuin naisilla. Tämä on siis Suomessa syntyneille ja tässä on ulkomailla syntyneistä. Siinä näkyy naisten huippuna, että testataan taas äitiysneuvoloissa, mutta että miehillä siltikin löytyy näitä enemmän. Eli tämä on varmasti, tätä pidetään yhtenä osoituksena siitä, että sitä miesten välistä seksiä, että se on riski myös Suomessa.
tässä on toki muitakin syitä, mutta että ei ainakaan voida poissulkea sitä, että se olisi maailmalla riski, mutta ei Suomessa ollenkaan riski. Ja etenkin takavuosina suomalaisaineistossa, kun tutkittiin hepatiitti B:n yleisyyttä eri ryhmissä, niin hepatiitti B-infektioita oli keskimääräistä enemmän miehillä, joilla oli seksiä miesten kanssa. Ja seulontaa tosiaan ei juurikaan ole. Ja ryhmän rokotuskattavuudesta ei meillä ole paljon tietoa, mutta suuri osa lienee ottanut rokotuksia myös omalla kustannuksella, koska kansainvälisesti on tiedetty, että tämä on riskiryhmä. Ehkä tästä vielä voisin sanoa, että meillä on tullut kysymys, että voiko näitä rokotuksia antaa tämmöisissä tukikeskuksissa, jotka on tehty homo- tai bi-miehille, niin tietenkin, mutta ne rokotteet, ne ilmaisrokotteet, mitä me ostetaan ja jaetaan, niin ne täytyy tulla kunnan kautta. Eli se kunta, missä tämmöinen tukikeskus esimerkiksi on, niin sieltä kunnasta voi tehdä sopimuksen. Aivan samalla lailla, kun näitä rokotteita menee nyt esimerkiksi näihin ruiskuhuumeiden käyttäjien tukipisteisiin, erilaisiin tukipisteisiin, niin ne menee sen kunnan kautta, missä tämä tukipiste sijaitsee. No sitten vielä tämmöinen unohtuva asia, mikä unohtuu helposti Suomessa, eli jos on olemassa tämmöinen krooninen hepatiitti B-infektio, niin se voi vaikeutua huomattavasti silloin, jos muuten tulee immunisuppressio. Et vaikka muuten se infektio olisi hyvin rauhassa, niin sitten se voi ärtyä. Ja eurooppalainen suositus onkin rokottaa hepatiitti B-rokotteella kaikki ne ihmiset, jotka saa immunosuppressiivista hoitoa esimerkiksi syövän tai reuman, ihotautien, tulehduksellisten suolistotautien vuoksi. Mutta Suomessa tämä tuntuisi hätävarjelun liioittelulta, koska niissä ikäryhmissä, missä näitä tauteja on eniten, niin hepatiitti B:tä on hyvin vähän. Ja nämä on isoja potilasryhmiä. Mutta tämän muistaminen on tärkeää, että jos ihminen, jolla on joku tai aloitetaan joku immunisuppressiivinen hoito, niin silloin saattaa olla tarpeen, mutta se on tietysti tässä tapauksessa tavallaan niin omalla kustannuksella, niin näitä hepatiitti B-rokotuksia ajatella, varsinkin jos siihen liittyy nyt jonkinlaista matkustelua. Eli lyhyesti vastasyntyneiden rokotukset ja onnistuneen suojauksen testaus on kaikista tärkeintä täällä hepatiitti B-rokotusohjelman puolella, koska heille krooninen tauti tulee paljon herkemmin. Ja tästä teidän pitää kohta esityksen. Päiväkodeissa tartuntariski on erittäin pieni, eikä ole aihetta mihinkään suuriin laajennuksiin. Ja vielä sellainen muistutus, tästä on annettu tiedote syyskuussa, mutta jotta nämä rokotukset tai rokotteet riittäisi pikkulapsille, niin tätä Engeris B-rokotetta, jota on liikenteessä, niin sitä saisi käyttää vain alle 16-vuotiaiden rokotuksiin ja HPVAX Pro muille, eli siis yli 16-vuotiaille, tai 16 ja yli vuotiaille. Muuten me tullaan saamaan näitä rokotteita tietenkin lisää, mutta nyt tässä alkuvaiheessa, niin jotta pystyttäisiin turvaamaan, että nämä pikkulasten rokotteet ei lopu, niin Engeris B:tä ei saisi käyttää muille. Yhden asian unohdin sanoa sellaisen, että se 5 vuoden ikäraja siellä päivähoidossa, niin se on osaksi sen takia, että silloin ei enää oleteta, että laittaa joka lelua tai joka toista lelua suuhun eikä purekkaan. Mutta lisäksi tosiaan se kroonisen taudin riski pienenee aika jyrkästi siinä ensimmäisenä elinvuosina. Eli 5-vuotiaista vain noin joka 4. Enää jäisi kantajaksi, jos sen saisi silloin. Eli tavallaan myös sen liittyen tähän kohtaan 1, tai tähän ensimmäiseen kohtaan, että se pienten vastasyntyneiden rokottaminen on senkin takia tärkeintä, että heillä se riski kroonistua on kaikista suuri. Kiitos.